Kiitos THL:lle, että tulitte Turkuun pitämään RAI-seminaaria, sitä on odotettu. Eli mä olen Sanna Pirttisalo ja mulla ei nyt tuossa ollut titteliä ollenkaan, mutta eihän tällä titteleillä pröysteillä. Eli mä olen Turun kaupungin asumispalveluiden RAI-yhdyshenkilö ja olen saanut sitten paneelin vetäjän tehtävä ja olen myös sitten saanut kerätä nämä panelistit tänne näin ja he on mulle hyvinkin tuttuja ja ehkä suuri osa teillekin tuttuja hoitajia ja esimies ja toimintaterapeutti, mutta he saa nyt heti ensimmäiseksi itse esitellä itsensä. Ja Sirpa, aloita sinä vaikka. Hei vaan kaikille, olen Sirpa Suomela ja olen lähihoitaja. Valmistuin lähihoitajaksi 2008, eli olen siis ammatinvaihtaja ja toimin ennen markkinointi- ja tietoliikennealalla. Ja täytyy sanoa, että en ole päivääkään katunut, että tähän alalle lähdin. Eli pidän suunnattomasti työstäni vanhusten parissa ja arvostan työtäni erittäin korkealle. Olen töissä Kerttulissa osasto 3:lla. Osastolla on 36 asukasta, josta on 9 tehostetun palveluasunnon asukasta. Asukkaista 90% on muistisairaita. RAI-CPS on 3 tai siitä yli, että on, muutamalla on alta 3. Lähihoitajia meitä on osastolla 17 ja sairaanhoitajia on 4 sekä 2 hoitoapulaista. Osastolla teemme töitä moduuleissa, eli meillä on 5 moduulia ja yhdessä moduulissa on 6-7 asukasta hoidettavana. Ja siinä moduulissa, missä mä työskentelen, niin on myös mun oma hoidettava, että olen 3 asukkaan oma hoitaja. Eli mä pystyn seuraamaan asukkaan vointia melkein aina, kun olen vuorossa, niin saan työskennellä siinä omassa moduulissani. Ja mikä mun mielestä on tosi hyvä juttu, niin siinä huomaa ne päivittäin ne muutokset ja asukkaan voinnissa tapahtuvat muutokset erittäin hyvin. Ja olen töissäni RAI-vastaava ollut siitä saakka, kun meille Kerttuliin tuli, me oltiin se toinen aalto, kun tultiin Turussa. Eli joskus 13-14 vissiin. Joo. Siitä saakka mä olen toinen RAI-vastaava ollut. Ja ihan mielenkiintoisena koen tämä RAI-vastaavuudenkin ja Pegasus-vastaava on toinen sitten. Kiitos. Moikka munkin puolesta. Mä oon Irene Koskinen ja Mäntykotiin Ylimaarian esimiehenä toimin. Pohja menee sillä tavalla, että sairaanhoitaja ensin ja aloittanut joskus RAI-vastaavana. Sitten ollut hetken aikaa muissa tehtävissä ja nyt sitten esimiehen roolissa. Mun yksikössä on 48 asukasta ja 4 pienryhmäkotia, mitkä on kaikki eri kokoisia. Eli pienimmässä on 10 asukasta ja suurimmassa 14. Henkilökunta on 30. Heistä 4 on sairaanhoitajia, 24 lähihoitajaa ja sitten on 2 hoitoapulaista. Kiitos. Hei vaan munkin puolesta. Olen Oivasen Marianne ja Mäntykoti Ylimaariasta. Olen sairaanhoitaja. Ja tosiaan Irenen kanssa samasta yksiköstä, niin en sitä sitten sen enemmän tässä lähde kuvaamaan. Olen aikaisemmin ollut RAI-vastaavana ja nyt olen RAI-avainosaaja ollut vuoden verran ja minulla on 6 avainosaajayksikköä. Hei vaan, mun nimi on Karula Penger, olen toimintaterapeutti ja tuun semmoisesta yksiköstä kuin Kurjen siipi, joka on Turun kaupungissa tämmöinen pilotti, joka on aloittanut toimintansa tammikuun puolessa välissä. Eli me ollaan vasta 4 kuukautta nuori yksikkö. Fyysisesti me sijaitsemme Kurjenmäki koti 1:n yläkerrassa ja ollaan niin kuin vanhuskeskus 2:n laisuudessa. Mutta minä henkilökohtaisesti ja fysioterapeutti kuulumme lääkinnälliseen kuntoutukseen. Eli osastolla on sairaanhoitajia, lähihoitajia, sosiaaliohjaaja, lääkäri käytössä 2 päivää viikossa, viriketoiminnan ohjaaja, niin kuin, joka kuuluu siihen osastoon. Ja meillä asiakkaat tulee pääsääntöisesti kotihoidon lähetteellä tai voivat olla omaishoidon asiakkaita. He tulee meille
yhdestä viikosta 3 kuukauteen. Aika ei ole päätetty silloin, kun he saapuvat, ja he tulevat tähän voimavaroja tukevaan yksikköön, jossa on tavoitteena selvittää niin kuin heidän sosiaalista toimintakykyä, kuntoutustarvetta, antaa neuvontaa ja ohjausta, tukea heitä näissä arkipäivän toiminnoissa ja elämänhallinnassa, ja ryhmätoimintaa meillä on paljon. Itse mä olen edellisessä työpaikassani tehnyt arviointeja ja osallistunut vahvasti hoitosuunnitelmiinkin, mutta tällä hetkellä en niitä tee, en kumpaakaan, vaan meillä hoitajat tekee arvioinnit ja hoitosuunnitelma ei tehdä. Joo, kiitos. Vähän teknisiä. Joo. Eli päästään sitten pikkuhiljaa aiheeseen. Meidän aihe oli tämä, miten asiakkaan, mä pistän vähän kautta viiva asukkaan, osallisuus ja yhdenvertaisuus näkyy työssäni. Ja mä ajattelin ensin, että mä luen muutaman lauseen tästä laatusuosituksesta, uusimmasta sellaisesta. Vähän niin kuin johdattelee tähän aiheeseen. Eli täällä sanotaan näin. Iäkkäillä ihmisillä pitää iästä ja toimintakyvystä riippumatta olla mahdollisuus elää omanlaista hyvää elämää omissa yhteisöissään. Hyvä elämänlaatu ei ole pelkästään hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä tai eriasteista hoidon ja huolenpidon tarpeen arviointia ja siihen vastaamista. Kyse on laajasti hyvän elämän edistämisestä, eli hyvän elämänlaadun, itsemääräämisoikeuden ja toimivan arjen turvaamisesta. Näkökulma ei koskaan saa kapeutua siihen, että iäkkäät ihmiset nähtäisiin vain sosiaali- ja terveyspalveluiden tarvitsijoina ja käyttäjinä. Iäkäs ihminen on aina omien voimavarojensa mukaisesti osallistuja ja toimija. Hän asettaa itse omat tavoitteensa, valikoi kiinnostuksen kohteensa ja toimintatapansa sekä arvioi omaa toimintaansa. No niin. Panelistit. Mikrofoni on palautunut. Eli ei oikeastaan mitään väliä, kuka teistä aloittaa, mutta haluaisin kuulla nyt teidän jokaisen semmoisen henkilökohtaisen mielipiden, että mitä sinun mielestä on asiakkaan osallisuus? Omin sanoin. Kuka aloittaa? Mä vähän eilen illalla oikeastaan mietin sitä asiaa, kun vähän tätä alustin itselleni tätä esiintymistä, niin kyllä mä tykkään, että mä niin kuin vanhainkodessa ja laitoshoitoon tullut asukas, niin sehän on tavallaan niin kuin hänen kotinsa. Ja asukastahan arvostetaan yhtä lailla kuin kotona asuvaakin, eli hänen mielipidetään kunnioitetaan ja hänen ympäristöään ja hänen sitä huonettaan, mikä on hänen kotinsa, se on hänen valtakuntansa, niin sitä myös kunnioitetaan. Ja hänen mielipiteitään kuunnellaan ja otetaan hänet mukaan siihen tosiaan siihen hoidon suunnitteluun ja päivittäisen päätösten tekemiseen, että hän voi tehdä päätöksiä siinä, missä muutkin ja omien voimavarojansa mukaan. Ja hänen itsemääräämisoikeutta kunnioitetaan, eli tämmöisissä tapauksissa, jos esimerkiksi jos vanhus kieltäytyy lääkkeiden otosta sillä hetkellä, jos ei ole hengenvaarasta kyse, niin sitä voidaan sitten keskustella siitä. Se on hänen tahtonsa, tai ei ruoka maistu sillä hetkellä, niin ei ole pakko sitä syödä. Tai ei halua tulla lähteä pingoon, koska ei ole tykännyt koskaan pingosta, eikä sinne väkisin voi viedä. Niin hän voi itse määrätä sen, mitä haluaa tehdä. Ja ennen kaikkea arvostetaan hänen mielipidettään. Kiitoksia. No, itselläni hyvin samansuuntainen ajatusmaailma, mutta just se asiakas saa osallistua siihen oman hoitonsa suunnitteluun ja vaikuttaa siihen, mitä hänen päivässään tapahtuu, eli sen hänen jokaisen päivän kulkuun. Ja sen lisäksi, että niissä päivissä olisi myös sisältöä ja aktiviteetteja.
Joo, mä jatkan tätä samaa linjaa. Eli mun mielestä se osallisuus muodostuu siitä arjesta ja niistä arjen rutiineista ja siitä, että on mahdollisuus vaikuttaa siihen itseään koskeviin asioihin, vaikka valitsemalla ne päivän vaatteet tai ja saa ilmaista ne omat toiveet. Ja just se, että se päivän sisältä on jotain muutakin kuin vaan siellä omassa huoneessa olemista. Mun mielestä vaikuttamista oman elämän kulkuun ja valintoihin on se tärkeä siinä osallisuudessa. Ja optimaalinen tilanne, kun meille asiakas saapuu, on se, että hän itse kokee tarvitsevansa jotain tukea siihen muutoksen aikaansaamiseksi. Ja että hän on myös valmis tekemään töitä sen eteen. Että me voimme mahdollistaa hänelle sitä yhteisyyttä ja mukana olemista, mutta hänen oma kokemus siitä on se tärkein. Kiitoksia. Eli tosi paljon tuli niitä samoja niin kuin teemoja, mitä mä tuossa äsken lukin laatusuosituksesta. Sitten mä luen tämmöisen yhden filosofi Hegelin ajatuksen siitä, että ihmisen on oltava ensin arvokas muiden silmissä voidakseen olla sitä omissa silmissä. Siten osallisuus omassa elämässä on ennen kaikkea sitä, että voi elää kuultuna, nähtynä, arvostettuna, ymmärrettynä ja merkityksellisenä osana erilaisia suhteita, ryhmiä ja yhteisöjä. Siirrytään vähän nyt sitten heille tutumpaan aiheeseen. Eli tietysti tämmöinen käsitteen mieltäminen on saattaa olla vähän vaikea, mutta nyt kun he on tämmöisiä RAI-asiantuntijoita ja suuri osa heistä ihan tekee niitä RAI-arviointeja, niin haluaisinkin nyt sitten kuulla teiltä, että saako nyt, kun te teette sitä RAI-arviointia asukkaalle, niin saako sieltä tietoa asukkaan osallisuudesta? Ja nyt tässä kohtaa voitte kertoa ihan esimerkkejä. Ja haluatko Karula kertoa kenties ensin? Ajattelin, että kysymys siitä päivittäisistä päätöksistä, että mitä liittyy kognitiivisiin taitoihin ja onko päätöksentekokyky huonontunut, on suuressa, että sillä on suuri merkitys. Ja kaikki ne tekstit, mitä me kirjoitetaan tai mitä hoitajat nyt kirjoittaa siihen, on erittäin tärkeitä, kertovat niin kuin sisällön siitä. Kommunikaatio kertoo paljon, onko ihminen vetäytyvä, tuleeko ymmärretyksi, kuuleeko hän riittävästi. Myös ravitsemustilan arviointi on semmoinen erittäin tärkeä. Mun mielestä siinä tulee eteen, on tullut paljon ihmisiä, jotka on tietyllä tavalla aliravittuja ja johtuu varmaan aika paljon siitä, että vaikka ruokaa olisi, niin jos ei ole ketään, kenen kanssa söisi, niin ei maistu. Sosiaalinen toiminta ja muutokset, mitä siinä on tapahtunut tässä RAI-screenerissä, mitä meillä tehdään, ja sitten siinä LTC:ssä, niin harrastukset ja kaikki kiinnostuksen aiheet on sellaisia kysymyksiä, missä paljon saa tietoa. Myös toimintaympäristön arviointi, että mitä sinne kotiin on tehty muutostöitä, onko siinä mahdollisuuksia osallistua niin kuin kodin ulkopuolella tapahtuvaan toimintaan. Myös palvelujen käyttö on mun mielestä sellainen, että hakeutuuko tämä asiakas yhteistyöhön esimerkiksi meidän terapeuttien kanssa vai kieltäytyykö hän yhteistyöstä. Ja mittareista erityisesti masennusasteikko ja myös tämä CHESS-asteikko, terveydentilan vakauden asteikko, on sellaisia, mistä hyvinkin paljon saa tietoa. Joo, kiitos Karula, vähän mikrofonit krähtii sen, mutta kiitos Karula. Sä olit tosi paljon löytänyt sieltä asioita, että voi olla, että nyt osa panelista tietenkin sanoo ehkä samoja juttuja, mutta nyt te voitte oikein sit ottaa niitä käytännön esimerkkejä myös. Että ole hyvä, Marianne. Niin, mä olin kanssa just ajatellut, että sieltä löytyy tietoa siitä
sosiaalisesta osallistumisesta, aloitekyvystä ja osallistumisesta. Ja sitten nouseehan sieltä esiin myös ne mieltymykset ja harrasteet, harrasteisiin osallistumisaika. Just kognitiosta löytyy sitä tietoa, että onko kapasiteetti edes osallistua ja kuinka paljon. Ja sitten näistä uusista kysymyksistä, että mitä ne on ne asukkaan omat asettamat tavoitteet sille hoidolle. Hyvä. Haluatko Irene jotakin? Niin, mä voin vähän kommentoida. Itse tarkastelin vähän laajemmin tai ehkä isommasta kuvasta sitä asiaa, niin laatuindikaattoreissa niin omassa yksikössä esimerkiksi oli viimeksi tai raportoiduissa vaan 4, jotka ei ollut osallistunut siihen arviointiinsa ja arviointi oli tehty 40, eli melkein kaikki. Sieltä sinulla jotain lisättävää? Eli... No ei tässä varmaan paljon lisättävää ole, että kaikki oleellinen tuli sanotuksi, mutta toi sosiaalinen kanssakäyminen, että esimerkiksi jos on alentunut jostain syystä, niin aletaan miettimään, että mikä, että onko masennusoireita tai jotain liikuntakyky tai kuulo on nyt yksi semmoinen, mikä vanhuksilla tulee, että se tulee ihan niin yhtäkkiäkin, että vaikka... Et ei toinen kuule enää musiikkia ja kokee vointinsa huonoksi, jos on kauhean hälinä ympärillä. Mutta liikuntakyky ja sitten se meillä ainakin suurin osa asukkaista, 36 asukasta tulee syömään ruokasaliin. Niin siinä on myös semmoinen, että jos se vähentyy ja siinä tulee seuratuksi se asukkaan syömisen onnistuminen ja tämmöinen, niin kyllä se... Sieltä RAI-arvioinnista kyllä tulee ilmi näitä asioita, mihin voi kiinnittää huomiota. Joo. Se oli hyvä, että sä toit tuon sosiaalisen kanssakäymisen. Ja, se on todellakin meilläkin asumispalvelussa aika sellainen asia, mitä seurataan. Ja siinä on heti tosiaankin, niin olen kuullut monelta RAIn tekijältä, että he kokee hirveästi vaikeuksia, kun asukkaalle tulee aistitoimintoihin joku, niin sitä ei välttämättä... Niin kuin heti osata niin kuin löytää semmoisia sopivia keinoja siihen, että se sosiaalisuus ei kärsisi kuitenkaan. Okei, no sitten mennään eteenpäin ja nyt on siis tietoa saatu asukkaasta ja siihen osallisuuteen, niin miten sitten kun lähdetään tekemään palvelu- ja hoitosuunnitelmaa ja meillä nyt asumispalveluissa tehdään pääsääntöisesti hoitosuunnitelmaa, niin miten sen RAI-arvion jälkeen mahdollistat sen asukkaan osallisuuden siihen ihan hoitosuunnitelman tekoon tai sanotaan hoidon suunnittelu ensinnäkin, että miten te jatkatte sitten sitä, kun te olette ensin häntä arvioinut ja vähän itse tulkinut niitä tuloksia, niin miten te edelleen osallistatte sitä asukasta siihen oman hoitonsa ja sen suunnitteluun? Ja Sirpa, sopiko, jos sä aloitat? Meillähän on aika haasteellinen sinänsä, että muistisairaiden kanssa tehdään töitä ja se voi olla, mikä tänään on tänään sovittu joku juttu, niin huomenna se on vaihtunut se muuksi. Mutta kyllä minä oman hoitajana ja yleensäkin hoitajana yritän ottaa huomioon nämä, mikä on hyväksi asukkaalle ja hänen mieltymyksiään ja yritän tukea häntä mahdollisimman paljon siihen omatoimisuuteen ja antaa hänelle aikaa siihen, että hän saa tehdä rauhassa niitä juttuja ja ehkä sitten, jos tänään ei heti aamusta onnistu pesut, niin sitten otetaan suunnitelma toinen ja tullaan sitten vähän ajan kuluttua uudelleen, niin sitten voi sujua kaikki paremmin jo, kun hän kokee, että on uusi aika siinä sitten. Et kyllä muistisairaan kanssa on haasteellista tehdä erinäköisiä sopimuksia ja muita, mutta kyllä mä tykkään, että on hyvin tullut siinä työssäni toimeen ja yhteissopu on säilynyt. Kiitos. No esimiehenä en tee varsinaisia RAI-arviointeja, mutta toki mukana asukkaan osallistamisessa, niin muun muassa siinä kohtaa, että vuokrasopimusten allekirjoittamiset, apteekkisopimukset, että jos hän on kykenevä, niin pyrin ottamaan sit siihen mukaan.
Toki RAI-arviointiahan ei ole siinä vaiheessa vielä tehty, koska asukas on vasta tullut meille. Sirpa tässä sanoikin, että otetaan asukas mukaan siihen tavoitteiden laatimiseen ja näin musta meillekin toteutuu sitä, yhdessä mietitään sen asukkaan ja omaisten kanssa, varsinkin siinä tulovaiheessa ehkä vielä enemmän, kun vietetään yhdessä niitä tupantuliaisia ja yhdessä suunnitellaan sitä hoitoa ja millä keinoin niihin tavoitteisiin päästään. Joo, ja toimintaterapeuttina mulla on tämmöinen Kanadan mallin arviointi tai tämmöinen mittari, jossa toiminnan ongelmien tunnistaminen tehdään asiakkaan kanssa niin, että hän itse pystyy nimeämään, mitä hän haluaisi tehdä, mitä hänen täytyy tehdä, mitä häneltä odotetaan, että hän tekee, ja sitten siinä pisteyttää, että kuinka tärkeä se toiminta on hänelle ja mikä hänen suoriutuminen tällä hetkellä on, ja myös se, että miten hän tässä niin kuin toivoo, että hän pystyisi suoriutumaan. Eli käydään ihan itsestä huolehtimisen ihan pukeutumisesta ja peseytymisestä lähtien kaikkeen harrastustoimintaankin liittyen läpi. Ja tämä tehdään joskus ennen RAI-arviointia, joskus sen jälkeen. Kiitoksia. Sitten... Jos mietitään, että teillä on jo ihan hyviä asioita ja siellä on hyvin alkanut tavallaan tämä, että sitä osallisuutta yritetään oikein tosissaan nyt lisätä niiden asukkaiden kanssa, niin kysymys kuuluu, että onko teillä niin kuin yksikössä jo kehitetty tai näettekö, että pitäisi vielä kehittää sit siinä jotakin asioita ja sitten tietenkin olisi taas kiva kuulla niitä esimerkkejä, että jos teillä on jotain hyviä asioita jo kehitetty, että miten sitä osallisuutta voisi niin kuin siellä koko yksikössä lisätä asukkaiden kesken ja yksilötasollakin. Että haluaisiko Irene vastata tähän ensin? No, meillä on ihan selkeästi asukasraadit, mitkä on 4 kertaa vuodessa ja sieltä. Jos nyt nostetaan jotain esille, niin on tullut tämmöiset baari-illat sieltä toiveena, niin meillä on oma baari meidän yksikössä. Ja sitten tämän vuoden RAI-kehittämiskohteena tai RAI-pohjaisena kehittämiskohteena meillä on ravitsemus, niin siinä just sovittiin, että he itse saa ottaa voileivät tai mitä kaataa maitoa ja tämmöisiä ihan pieniä konkreettisia asioita. Hieno, tosi hieno. Okei. Okay. No sitten vaikka Mariannelle. Joo, meillä on tosiaan näistä asukaskokouksista noussut paljonkin monenlaisia toiveita ja pyritään niihin vastaamaan. Ja musta tuntuu, että me aika pitkälti eletään sitä arkea heidän kanssa, että he saavat niin tosi paljon vaikuttaa näihin, mitä meillä tapahtuu. Et esimerkiksi jos me ollaan järjestetty näitä elokuvailtoja, niin asukkaat valitsevat sen elokuvan. Ja nyt oli asukkailla vappuprunssi, niin he tilasivat sinne, mitä he haluavat syödä ja näin tehtiin. Et kun ollaan, kun tosi paljon tulee, niin se mitä tehdään, niin tulee heiltä. Karula, olisiko sinulla jotain tähän? Joo, meillä on asukashuoneissa tämmöinen huonetaulu, mihin laitetaan hänen yksilölliset harjoitteet näkyville niin, että siinä pystyy niin kuin koko henkilökunta olemaan mukana ja tukemaan häntä siinä ja hänen oman muistin tukena kanssa. Ja sitten meillä on tietenkin ne hoitopalaverit, missä asiakas on aina mukana sen mukaan, mitä hänellä omaisia tai läheisiä on, niin he ja sitten tarvittaessa muita yhteistyötahoja. Kiitos. Sirpa, sulla on ihan varmasti jotain vielä taskussa. Meillä kanssa tehdään tämä asukasraati aina muutaman kerran vuodessa ja siinä tosiaan päätetään kaikki joulun ja juhannuksen ja vappujen juhla, mitä halutaan kuulla ja mitä syödä ja muistellaan sitten kaiken näköistä muutakin siinä samalla, mitä oli ennen tehtiin. Ja sitten meillä toimii tuommoinen ompeluseura, mihin saa osallistua kaikki, ketkä tykkää kutoa tai virkata tai istua muuten vaan kahvittelussa. Ja sitten omahoitajana mä teen aina tämmöisen
mahdollisimman paljon ulkona ollaan ja käyn niin yksilöllisesti aina oman asukkaan kanssa ja mennään jäätelölle tai limsalle tai hallissa käydään tai näitä kokemuksia niin tehdään yhdessä ja muistellaan niitä. Ja turkulaisena asukkaina monethan muistelee, vaikka se muistisairaus on edennyt, niin siltikin muistetaan rettinkipalatsit ja samppalinnat ja muistellaan aina, että mitä siellä oli. Ja minä kuuntelen sujuvasti kaikki ne useampaan kertaan, mutta ihan mielenkiintoista elämää on asukkaalla ollut, niin se on ihan kiva kuulla. Ja se muistot herää siinä samalla, kun kävellään siellä ja ihmetellään sitä Aurajoen, kun ennen oli sininen Aurajoki, nyt se on harmaa tai mutani. Kiitoksia. Eli vaikuttaa siltä, että nämä on hyvinkin jo ihan teidän siellä yksikön toimintatapoja, että nämä on ollut hyviä juttuja, olette saaneet sinne ja jokainen hoitaja sitoutuu niihin. Sitten tietenkin siinä vuorossa, kun on, eli en mä lähde kysymään teiltä, että olisiko ehkä vielä jotain kehitettävää, jotain, koska kuulostaa tosi hyvälle ja nyt meidän asumispalvelun porukka, teitä on täällä varmaan melkein puolet, niin ottakaa vinkkejä näistä ja tiedänkin, että monessa yksikössä jo on ne asukasraadit ja ulkoiluhan on yksi semmoinen meidän tosi iso juttu, että siihen ollaan panostettu, mutta toi mitä toi Karolla sanoi niistä seinätauluista, niin se olisi kyllä semmoinen, minkä mäkin jotenkin haluaisin vielä, että se tulisi meille, koska oikeasti sitten kun ne asiat on kirjoitettu sinne seinälle tauluun, niin jokainen hoitaja tietää sitten, että mihin tavalla kuuluu sitoutua sitten sen työvuoron aikana sen yksittäisen asukkaan kanssa. Joo. No mennään sitten vähän palauteraporttiasioihin. Eli täällä varmaan on nyt ihmisiä, ketkä ei oikein tiedä, mikä on palauteraportti. Mä vaan sanon sillä lailla lyhkäisesti, että se on tämmöinen THL:n antama palvelu kaikille RAI-käyttäjille. Eli 2 kertaa vuodessa lähtee yksiköistä asukkaiden RAI-arviointeja ja sitten yksikkö saa siitä semmoisen palauteraportin, jossa on paljon vertailutietoa ja sitten semmoisia laatuasioita, mitä voidaan sitten yksikössä lähteä kehittämään tai sitten on niin hyvin jo ne asia, että tavallaan voidaan myös palkitakin. Ja Irene tuossa jo kertoisikin heidän yhden laatukriteeriasian. No se palauteraportti on semmoinen Exceliin tehty, en muista kuinka monta sivua siinä on, mutta on useampi sivu, niin osaisiko meidän panelistit kertoa nyt tästä palauteraportista, että miten sieltä löytyy, nyt ei tietenkään yksittäisen asukkaan, mutta yleensäkin yksikön asukkaiden voimavaroja. Ja jotta niin kuin tavallaan löydetään voimavaroja, niin sitten tavallaan ehkä se osallisuuskin osataan, niin kuin siihen osataan panostaa. Ja Karula, sä et varmaan ole kauheasti niihin palauteraportteihin. Joo, eli Karula voidaan jättää tästä ja aloitetaan tuosta Mariannesta. Niin, ainakin meidän palauteraportin pohjalta Irene tuossa mainitsikin, että meillä asukkaat osallistuu siihen omaan arviointiinsa. Ja se on ehkä yksi sellainen voimavara, että siellä tunnistetaan siitä asukkaasta niin sitä kapasiteettia, otetaan heidät mukaan siihen niin arvioinnin tekoon. Sitten sieltä nousee se ei-aktiviteetteja, niitäkin meillä taisi olla tosi vähän, että asukkaat on aktiivisia ja sosiaalisia ja otetaan mukaan siihen arjen toimintoihin. Ja yksi sellainen, mikä kans ehkä on voimavara tai laadullinen asia, se, että rajoitteiden käyttö on tosi vähäistä. Ja sitten voimavaroina ehkä myös se, että niitä vuoteessa eläviä ja sinne yksin jääviä on tosi vähän. Kiitos. No mä hiukan täydennän tuohon, eli niitä rajoitteita on vähän, mutta et myös sieltä näkyy se, että kaatumisiakin on tosi vähän. Joo, meillä aina kun tämä palauteraportti tulee, niin me pidetään osastokokous ja siinä sitten yhdessä pohditaan, että mikä on hyvä ja mihin pitäisi puuttua. Eli meilläkin on aina tavoitteet laitetaan esimerkiksi, jos on sosiaalinen aktiviteetit on pienemmät verrattuna esimerkiksi muihin, niin ne aletaan miettimään, että mistä se johtuu, että onko virheellistä kirjaamista tai väärinkäsityksiä siinä ja käydään niitä läpi.
Sama, jos on kaatumisia, niin aletaan, meillä on kaatumiset aika paljon lisääntynyt nyt, että kun asukkaat saa kulkea ihan vapaana ja on huonokuntoisia muistisairaita ja rollaattorit menee välillä vinksin vonksin, niin siinä tulee niitä kaatumisia. Ja, mutta esimerkiksi meillä oli aina tavoite tuossakin oli, että vähennetään jotain, esimerkiksi asukkaalla voi olla 3-14 lääkettä, että päästään niin kuin turhista lääkkeistä eroon, että koitetaan niin kuin vähentää sitä päivittäistä lääkemäärää. Sama kun saatiin lisättyä sosiaalista aktiivisuutta ihan vaan kartoittamalla se asukkaan mieli, halut tehdä niitä ja osallistua ja saatiin sitäkin lisättyä. Joo, hyvä. Tässä vaiheessa tulisi varmaan se seinä tai se kysymys, että saisiko. Eli nyt saatte vastata taas kännyköllä. Joo, joku taitaa siellä vielä vähän vastella. Mutta aika selvä vastaus on, että tästä porukasta on suuri osa sitä mieltä, että se oma asukas tai asiakas osallistuu siihen hoidon suunnitteluun ja hyvältä näyttää. Joo, eli nyt me ollaan tätä osallisuutta tässä vähän nyt käyty läpi ja tuossa kun mä tätä paneelia mietin, että miten mä tätä nyt sitten lähden, niin sit mä ajattelin, että mä otan sen yhdenvertaisuuden siihen niin kuin toiseksi teemaksi. Toki se osoittautuisi vähän semmoiseksi vaikeaksi, että mitä se sitten on, mutta Matti Mäkelän sanoi, niin jokainen tulee kuulluksi tai että ihminen on niin kuin yksilö, niin ehkä se jotenkin sitä se on. Ja sitten se oikeastaan riippuu vähän jokaisen arvomaailmastakin ja aika ehkä hoitajankin arvomaailmasta, että pitääkö sitä asukasta yhdenvertaisena. Mutta kysynpä nyt kuitenkin panelisteilta, että mitä sinun mielestä on asukkaan yhdenvertaisuus? Ja kyllä ne varmaan jotain vastauksia löytän. Sirpa, siinä otti jo paperia käteen. Ota vaan. Muistilappu. No, minusta asukkaat on kaikki samanarvoisia ja heitä kohdellaan tasa-arvoisesti. Ja kaikille täytyy olla mahdollisuus viriketoimintaan ja ulkoiluun. Joo, kiitoksia. No, joo, itse tosiaan pohdin hyvinkin vahvasti sitä, että onko tämä RAI-kysymys vai vaan eettinen kysymys. Niin. Et mun mielestä yhdenvertaisuus perustuu jokaisen ihmisen ihmiskäsitykseen. Mutta jos haluaa peilata sitä siihen osallisuuteen, niin samat mahdollisuudet jokaisella asukkaalla osallistua. Ihan tietysti omien voimavarojen puitteissa, mutta näin mä sen näen. Joo. Joo, vähän samoilla linjoilla tässä minäkin, että mulle se yhdenvertaisuus on sitä, että asukkaat kohdataan yksilöinä ja kunnioitetaan niitä heidän omia tapoja. Ja että se, että kaikille on tavallaan samat säännöt siellä yksikössä ja kohdellaan tasavertaisesti. Kaikilla on niin kuin mahdollisuus vaikuttaa siihen omaan hoitonsa ja siihen päivän tapahtumiin ja siihen yksikön tapahtumiin. Toki meilläkin se asukasaineisto on vähän haasteellinen, että meillä on ikähaitari on 50 melkein sinne 100 vuoteen, että se tuo semmoisia pieniä haasteita. Yes, palohälytys. Juu, eli meillähän oli toi teemana se yhdenvertaisuus ja jokainen meidän panelisti kertoi sit sitä omaa niin kun henkilökohtaista mielipidettä siitä. Ai anteeksi, juu, Karula, sori. Eli Karula voisi vielä kertoa sen oman mielipiteensä tästä. Vi strävar till språkmässig likabehandling. Ja sitten on miettinyt sitäkin, että ei ole kauheasti nyt vielä meillä töissä näkynyt eri kulttuuritaustaisia ihmisiä, mutta eteen tulee varmasti. Varmasti. Ja myös semmoinen, mitä on eteen tullut, on se, että ensimmäiset vuorokaudet uudessa ympäristössä meidän asukkailla on aika hämmentäviä monia. Ja tullaan siihen, että nämä omaisten, läheisten tavoitteet ja asukkaiden tavoitteet voi olla aika ristiriitaisia. Ja siinä on niin kuin miettimistä, että mikä oikeasti se yhdenvertaisuus siinä on. Että asukas on eristäytyvä ehkä kotioloissa ja syö huonosti ja omainen toivoo yhden hengen huonetta ja omaa rauhaa, niin vaan semmoisena haasteena ja arjen huomiona. Joo, se on ihan totta ja
mutta se vaatii vaan sitä keskustelua ja eikä niissä aina päästäkään ihan sillä ehkä sitä asukasta miellyttävään ratkaisuun. No niin miten sitten, nyt tähän sit mietitään vähän tällainen negatiivisesti, eli että hienosti te sanoisitte äsken, että teillä on niin kuin, kohtelette siellä niitä yhdenvertaisesti, mutta onko te nyt hoitajana kuitenkin huomannut jotakin semmoisia esimerkkejä esimerkiksi jossakin asukastilanteessa, että ihan se yhdenvertaisuus ei kyllä nyt toimi. Olisiko Sirpalla tähän jotain? Tietysti sehän on hirveän hieno, jos ei ollut. No tuommoisissa tilanteissa, kun on eri, sanotaan, eri kuntoisia asukkaita ja toiset on omatoimisia ja ne suoriutuu kaikesta itsenäisesti ja se hoitajan antama aika ei ole tasavertainen sitten hänelle, että toinen asukas voi olla hyvinkin vaativa, soittaa 10 kertaa päivässä, että nyt nenällinen tippuu lattialle ja kaikkea muuta ja hoitajan täytyy niin kuin asua hänen huoneessaan, että se tavallaan se aika jää niiltä toisilta ja niiltä hyväkuntoisilta huonommaksi. Ja samaan niin kuin nuo vuodeasukkaat, jotka joutuu olemaan pitkiä aikoja vuoteessa, niin se viriketoiminta jää hyvin vähäiseksi heille, että ehkä radio päällä ja se on melkein siinä. Joo. Hyvä. No, asukkaita varmaan itsessään kohdellaan ihan yhdenvertaisena, mutta jos mielletään asiakkaiksi myös omaiset, niin haastavat omaistapaukset on se, mikä varmasti kyllä asettaa vähän toisenlaisiakin käyttäytymisiä. Mä en ehkä osaa tähän sen enempää lisätä. Ja mun tuli mieleen se, että tiloissa, missä fyysiset rajoitukset ehkä tulee vastaan, ja myös se, että näkö- ja kuulovammaiset niin ei ehkä ihan yhdenvertaisia ole. No ei varmastikaan. Aika rientää. Me voitaisiin tähän nyt ottaa se toinen tai viimeinen seinäkysymys, eli kännykät esiin. Kysytään teidän mielipidettä, miten teidän työyksiköissä. Juu, täällä tulee. No. Aika tasaista loppujen lopuksi, että toi nyt vähän erottuu kyllä, että ei olisi, mutta että myös paljon sitten niin kun on huomioitu yksiköissä, että he olisivat yhdenvertaisessa asemassa. Tämä olisi tämä paneeli tässä. Kiitos panelisteille. Olisiko jollakin yleisössä kysyttävää kenties meidän panelisteilta? Kaikilla on kahvia, no. Aha. Mä luen sen teille, ettei tarvii. Eli tällainen kysymys on tullut tänne, että mikä mielestäni on raja-arvioinnin tärkein tehtävä tulosten tulkinnan jälkeen? Kuka haluaa vastata? Mä en itse tee arviointeja enää, mutta tietysti mun täytyy niitä tuloksia niin kun katsoa asumispalvelun tasoa ja sillä ja kyllä niin kun asukalle niistä on mun mielestä äärimmäisen paljon hyötyä. Koska tuossa tuli ilmi se, että aina ei ole ihan se sama mielipide ehkä asukkaalle ja omaiselle, niin tässähän on äärimmäisen hyvä väline näyttää se totuus. Eli tämä on periaatteessa vähän tämmöistä näyttöön perustuvaa tietoa. Mutta haluaisiko panelistit vielä? Eli kysymys oli, että mikä on raja-arvioinnin jälkeen tärkein tehtävä tulosten tulkinnan jälkeen? Niin siis tulosten tulkinnan jälkeen, niin sehän pitää jalkauttaa käytäntöön. Se on ihan selvä. Joo. Tämä ei ollut mun kysymys, tämä on tullut täältä jostain.
Joo, hyvä. Sitten tässä on vielä toinen, eli miten näette hoitotyöntekijöiden ajattelun asiakkaan osallisuudesta muuttuneen vuosien varrella? Tai oman ajattelunne? Mä ainakin koen, että se asukas ei ole enää se passiivinen toimija, vaan heidät otetaan niin kuin aktiivisemmin siihen toimintaan mukaan. Nimenomaan just niin, että ei kuntouteta, vaan hän osallistuu kuntoutukseenkin. No hei, mä olen Susanne Rööperi ja Mäntykoti, niin yksikön esimiehen esimies. Itse olen nähnyt, kun yhdessä yössä yksikkö on muuttunut pitkäaikaissairaanhoidosta tehostetuksi palveluasumiseksi. Ja se kulttuurimuutos näkyy kyllä siellä ihan jokapäiväisessä elämässä, että siellä henkilöstöpalaverit pidetään yhdessä asukkaiden kanssa, siellä lounastetaan asukkaiden kanssa. Et se on niin kuin yhteisöllistä, ihan koko porukka, että he ovat ihan tasavertaisia siellä keskenään. Okei. Eli varmaan sitten enempää kysymyksiä. Me kiitämme ja kiitos teille.